Tervetuloa juuri äsken päätettyyn ohjelman nimeen, eli Hypnoosistudio. Ja tämä on ollut hyvin mukavaa huomata se, että viime syksynä, kun lähdettiin keskustelemaan tästä aiheesta vähän ohi menne meidän niin monien ja yleensä paljon rönsyilevien keskusteluiden jälkeen, niin tuli siitä sen tulokseen sitä, että kyllähän nämä meidän keskustelut olisi ihan hyvä saada nauhoittaa joskus ylös. Ja tässä nyt sitten ollaan. Miltä Harri tuntuu, kun se, että asia, mikä putkahtaa jollain tavalla mieleen, se on immateriaalista ja se on, mistä se tulee, joku muusa kertoo sen meille tai mikä ikinä se onkaan. Ja nyt se on sitten realisoitunut, materialisoitunut hienoksi, uudeksi podcastiksi nimeltä Hypnoosistudio. Minua henkilökohtaisesti jännittää tämmöistä ihanalla tavalla. Mä nautin valtavasti siitä luovuuden puuskasta ja siitä, mitä kaikkea tästä voi oikeastaan tulla. Mutta kerro mulle, miltä tämmöinen mekanismi susta tuntuu? No siis tämä Hypnoosistudio, niin tämä tuntuu niinku, mielenkiintoiselta ja sitten se, että siinä on oikeasti olla jonkun uuden ja luovan äärellä ja jonkun sellaisen, mitä ei ole hirveästi tehty ainakaan Suomen maassa ja varmasti tulee tosi mielenkiintoisia keskusteluita ja sitten siitä, että miten tämä syntyi, niin meidän keskusteluiden ja tapaamisten myötä tietysti ja joskus tuntuu vaan, että asioita vaan tapahtuu silloin, kun niillä on oikea aika ja paikka. Ja mä luulen, että me ollaan nyt oikeassa ajassa ja paikassa. Kyllä. Itse henkilökohtaisesti en usko sattumaan kovinkaan paljon. Toki sattuma on olemassa. Mutta. Esittelystä voisimme ehkä aloittaa. Ennen tämän ohjelman nauhoitusta mietittiin sitä, että mikä se on sitten tämä titteli, millä meitä kutsutaan. Koska hypnoosi, niin kuin hyvin tiedämme, niin ei ole suojattu nimike varsinaisesti, mikä tekee sitä vähän häilyvän siitä. Ja se tarkoitus ja kyse on siis se asia, mikä meitä yhdistää, on tämä meidän varmastikin oma uteliaisuutemme mielen saloihin ja kumpikin teemme siis omassa praktiikassamme hypnoosia työvälineenä käyttäen erilaista terapiaa ja valmennusta. Ja se, mikä tästä ohjelmasta tekee äärimmäisen hyvän kombon, tai sanotaan meistä kahdesta, tekee sitä, että kun sinulla on vuosikymmenten kokemus, niin, ja se näkemys ja se tietotaito, se sellainen mestarin asema jollain tavalla, mitä hirvittävästi arvostan, niin minulla on taas sanotaan alle vuoden kokemus, mutta minulla on äärimmäinen taito kysyä tyhmiä kysymyksiä paljon. Ja ajattelen, mä voidaan jossain vaiheessa vahingossa sanoa jotain niin viisasta, että kumpikin saadaan oppia paljon ja jotain. Kyllä, mä uskon näin. Kyllä. Lähdetään liikkeelle siitä, miten me tavattiin. Vuosi oli 2025 ja ajan siis edelleen linja-autoa joka arkiaamu, koska tykkään linja-autolla ajamisesta edelleen hyvin paljon. Ajaminen muun muassa on tämä maantiehypnoosi, on ihan täysin tunnistettu ja kliinisesti todistettu hypnoottinen ilmiö. Ja sen mä saan, koska ajan siis noin 40 tuntia viikossa linja-autoa, noin 1200-1500 kilometriä joka viikko linja-autolla. Nyt en halua järkyttää kuulijoita ja katselijoita, mutta kyllä ne linja-auton kuljettajat on aivan täysin automaatilla, kun ajetaan siellä. Ei sitä työtä tarvitse kauheasti niin kuin miettiä. Totta kai se fokus ei lopu siinä. Mutta kun sitä työtä tekee pysäkille lähtöä, pysäkille tuloa, kaikki mahdollisuus, kun ne on, kaikki kaivon kannet tietää niin kuin semmoisen 25 kilometrin matkalta. Niin siinä ei hirveästi tarvitse oikeasti niin kuin varsinaisesti tehdä sitä, vaan se tapahtuu. Niin se on meditatiivinen se tila. Ja tällöin yhtenä aamuna sitten mietin, olin päässyt siihen tulokseen, että ajattelin, että tämä linja-autolla ajamisen, vaikka hyvinkin kunniakas työ omasta mielestäni on, niin tämä ei ole se, missä minä pystyn parhaiten mahdollisesti hyödyntämään mun omia taitoja. Ja siinä sellaisen jonkinlaisen universumille heitetyn kysymyksen jälkeen, kun mä mietin sitä, mä ajattelin, että hemmetti, että niin kuin, nyt täytyy niin kuin keksiä joku tapa tai keino löytää jotain uutta. Tämä ei vaan voi olla tässä joku kysymyksen etsiminen. Ja tätä sitten meditoin taas yhdeltä päätepysäkiltä toiselle päätepysäkille.
Kunnes sitten jollain tavalla ihan yhtäkkiä, tämä ei ollut mun tarkoitus, mutta joskus nuo älypuhelimet tekee jotain hyvin älyttömiä asioita. Olin laittanut äänikirjan päälle ja jostain syystä YouTube meni päälle ja siellä oli sitten tämmöinen podcastin pätkä, missä hypnoosin tekijä, semmoinen kuin Chase Hughes, puhui amerikkalaisen tiedustelupalvelun niin kuin näiden agenttien kouluttamista hypnoosin kautta niin tämmöisiin peitetehtäviin, missä niille luotiin ihan kokonaan alter ego. Ja kertoi siitä prosessista, tietenkin vie kuukausia ja tämmöisiä. Ja mä tätä kuunnellessa jäin sitten tietenkin mielenkiinnosta kuuntelemaan. Mä en ole aikaisemmin törmännyt hänen haastatteluihinsa tai muutenkaan hänen työhönsä. Mulla syttyi lamppu. Hyvin tämä. Ding! Ja siinä ennen lähtöä kerkesin etsimään Googlesta Helsinki hypnoosi ja Harrin hypnohelp.fi osoite oli ensimmäisenä, ota yhteyttä, lähetä viesti. Muistatko mitä mä kirjoitin sulle? En mä. Mutta taisin sanoa, että mä oon 43-vuotias vai 44-vuotias mies, että mulla on asioita, mulla oli alkoholin kanssa, mulla on rahankäytön kanssa, jotain tämmöisiä. Sanoisin, että olisiko tästä jotain apua? Ja siinä ei kauhean monta sekuntia mennyt, kun Harri soitti mulle. Että pääskö tänään? ja me ei saatu sitten, kumminkaan me saatiin siitä varmaan viikon päästä. Sinä päivänä en päässyt käymään, mutta menikö siitä viikko vai pari, niin sitten Harrin luokse lähdin. Jännitin ihan valtavasti, mutta siinä oli yksi sellainen piirre oli siinä. Mä voisin käyttää sanaa kärsin. Niin kilpirauhasen liikatoiminnasta, mikä silloin kun niitä lääkkeitä muutetaan, se on kormimatsolilääke, mikä hillitsee sitoo sitä jodiaineen, sitä sen soluihin menoa, mikä hillitsee sitä kilpirauhasen toimintaa. Aina kun niitä lääkkeitä muutetaan, niin kuin pikkusen sitä annosta, niin se vaikuttaa hormonitoimintaan, mikä aiheuttaa aivan järkyttävää väsymystä. Ja kun puhun järkyttävästä väsymystä sillä tavalla, että mikään määrä unta ei riitä palautumaan. Ja tulee niin kuin, ja tää on hirveän vaarallista ottaen huomioon, että mä ajan autoa työkseni ja herään aamuyöllä. Ja sinä kyseisenä päivänä, kun meillä oli meidän ensimmäinen sessio, ja mä olin tulossa ihan muita syitä varten, ja mä ajattelin, että tää varmaan niin kuin pilaa kaiken tää mun väsymys ja muuta. Ja mä olin sinä päivänä, mä olin edellisenä yönä nukkunut 14,5 tuntia. Mä olin nukkunut joka ikisessä, mun koko ruokatunnin, tunti 40 minuuttia sinä päivänä. Mä nukkuin 2 tunnin päiväunet ennen kuin mä tulin tänne. Ja mulle ei pysynyt silmät auki, kun mä ajoin tänne autolla, mikä olisi ehkä vähän varmaan ollut syytä tulla ehkä julkisillakin silloin. Ja muistan, kun sä avasit oven täällä, ollaan siis Harrin vastaanotolla täällä Helsingissä, niin avasit oven ja kysyit, että mitä kuuluu. Mä sanoin, että mulle kuuluu oikein hyvää, paitsi että mä oon niin väsynyt, että mä en pysy enää niin kuin tolpillani. Ja siihen mä muistan hyvinkin elävästä vastaan, että hyvä, hoidetaan se eka pois. Ja niin sinä teit. Mun ensimmäinen, kun se oli ensimmäinen mun kokemus hypnoosista ikinä, ilmeisesti en hirveästi muista siitä oikein mitään. Sä teit mulle käsilevitaation, sen mä muistan. Ja koko ajan mä mietin mielessäni, ei tää tuu. Mä muistan, että käytin vähän kirosanojakin siellä, että ei todellakaan tuu toimimaan. Ja niin epäuskoisesti katoin, kun oma käsi nousee. Mä olisin, ei helvetti voi olla totta. Sitten vaan tuntuu, että silmät haluu mennä kiinni. Ja tipahdin. Ja hyvät naiset ja herrat ja kaikki muun sukupuoliset, kaikenkarvaiset ihmiset, minä en ole sen jälkeen ollut väsynyt. On siis ollut fyysisesti fyysistä väsymystä, toki niin kuin ihan normaalia väsymystä. Mä en ole sen jälkeen kokenut pisaraakaan uupumusta. Mä oon ollut selkeä mieleltä. Mä oon löytänyt tasapainoa. Se loppui kuin seinään. Kuinka monia tämmöisiä kokemuksia sulla on, Harri, ollut työssäsi? No, kyllä näitä, niin kuin vastaavasti ajattelee, että yhden kerran, jos ajattelee sitä yhtenä kertana, niin kyllä niitä aina silloin tällöin tulee, että ei ne harvinaisempia ne on, mutta kyllä niitä aina silloin tällöin tulee, että ne on tietysti sellaisia highlightteja itsellekin, että
pystyy auttamaan jotain ihmistä niin kuin yhdellä kerralla jo aika niin kuin massiivisesti tai perustavanlaatuisesti. Että Niinpä. Joskus se on siitä kiinni vaan, että löytyy se oikea juttu oikeaan hetkeen. Kyllä. Sen jälkeen se, millä tavalla meille jatkui sitten, niin Harrin silloisiin palveluihin, niin me sovittiin, että me tavataan 2 kuukautta. Ja me hoidettiin suurin osa. Sen jälkeen oikeastaan oltiin etätapaamisissa. Se on itse asiassa hassu juttu itse. Nyt kun mulla on oma vastaanotto Oulun kylässä. Ja mä teen ja siellä otan toki asiakkailta. Yleensä tykkään ottaa sen ensimmäisen asiakkaan niin kuin tällä lähitapaamisella, koska se on kiva päästä vähän niin kuin tutustumaan, katsoa vähän tarkemmin asiakkaan kehon kieltä. Ja näkee sitä vähän, millä tavalla ihminen on sitten niin kuin semmoisessa tilassa. Vähän sitä hermostumista ja semmoista katsoa vähän haistella sitä tilannetta. Mutta se etätapaamisessa se on jännä juttu. Se oli mun mielestä tehokkaampi kuin sitten niin kuin lähitapaaminen. Ja monet mun asiakkaat on myöskin yllättyneitä siitä, koska sehän on siis rentoutumisestahan tämä lähtee. Niin omassa kodissa, esimerkiksi omassa sängystä, omalla sohvalla oleminen, on paljon rennompaa kuin vierassa paikassa oleminen. Ei tuosta matkustamisen stressiä tai mitään muutakaan. Ja itse asiassa koronan aikana tätä etähypnoosia oli ilmeisesti jollain tavalla tutkittu. Nyt en pysty suoraan lainaamaan tätä tutkimusta, mutta siellä se oli vähintäänkin yhtä tehokas, jos ei tehokkaampi. Joo. Se etätapaamisen, mikä on ihan loistavaa ainakin sanotaan meidän työn tekemisen kannalta, mikä helpottaa valtavan paljon sitä niin kuin liikkumista ja muuta. Mutta me jatkettiin siitä, me tavattiin joskus jopa parikin kertaa viikossa. Ja se lähti enemmänkin sitten semmoisesta, että mitä kaikkea mä nyt sitten haluankin sitten tehdä. Koska olin todellakin niin kuin myyty tälle ajatukselle hypnoosista. Ja muutaman session jälkeen sitten totesinkin siinä, että muistan kun mä ajattelin, että oispa, että vitsi, jos mä osaisin itse tehdä tätä, niin tämä olisi maailman paras työ. Ja sen jälkeen syttyi lamppu numero 2. Miksi mä en pystyisi tekemään tätä? Että ei tämä voi olla ei tämä niin vaikeaa voi olla, että ei tämä mitään magiaa ole kumminkaan. Ja kun olin sen itse kokenut ja se oli vaan sitä, kun Harri puhui mulle lämpimiä sanoja siinä vieressä ja oli luotettava ja kiva, niin se teki sen ja jollain tavalla, että se oli kumminkin, vaikka siis hyvin mystinen kokemus tavallaan, kun se oli outo se fiilis siinä. Mutta sen jälkeen lähdettiin kaiken näköisiä juttuja koskien alkoholin käyttöä omalla itsellä. En koe, siis olen alkoholisti ja se on ollut semmoinen, ei mikään rapajuoppo tai mitään muutakaan, mutta se alkoholi näytteli hirveän liian isoa osaa elämässä. Mä oon ammattimuusikko myös ammatilten, laulaja, kitaristi, esiintyjä ja on paljon asioita ja se muutenkin tämmöisten harrastusten, kuten vaikka moottoripyöräilyä ja muuta, niin siellä se alkoholi ja kaljan juonti ja rock'n'roll kuuluu, se menee sillä tavalla käsi kädessä. Ja näitä asioita nyt voin hyvällä omalla tunnolla ja ylpeydellä sanoa, että olen ollut nyt raitis ja olen raitis yli puoli vuotta, mikä on omalla kohdalla, voisin sanoa, että ei nyt ennenkuulumatonta, mutta ei tällaisella pieteetillä ja asenteella. Ja tässä pistän pääpainon hypnoosille siitä tämän asioiden ylipääsemisellä. Toiset asiat, mitä käsiteltiin, oli rahan tuomat asiat. Siellä myöskin vähän samalla tavalla monille raha toimii dopamiinisyötteenä jollain tavalla, että se toimii vähän niin kuin huume. Ja itselle myöskin semmoinen hyvän olon lähde on vaikka shoppailu tai ylipäätänsä rahan käyttäminen tuntuu siltä. Ja jotain muuta, mitä se ylipäätänsä, siis mä oon laittanut tänne muistiinpanoon uupumus, raha-asiat, alkoholi ja sitten ylipäätänsä tasapaino. Mä en tiedä, voiko minusta 1,5 vuotta sitten ja minusta tänä päivänä puhua edes samassa kirjassa. Ja siinä on niin monia erilaisia, mä en oikein tiedä, mihin tämä ei ole vaikuttanut. Se on enemmänkin sitä, että se lista on niin valtava, kun se valuu. Muistan silloin puhut silloin, sulla oli se analogia siitä tietokonesoftan. Mä tykkäsin hirveän paljon, kun se oli helppo ymmärtää siitä, että siellä on, pitää päivittää kone.
että milloin sä oot viimeksi päivittänyt sun softaan, että sulla on hirveä läjä niin kuin, tiedätkö, sivuja auki ja jossain soi musiikkia ja jossain on joku lottomainos ja hirveä kakofonia. Mitä jos buutataan kone ja asennetaan uudet ohjelmat ja se valuu siellä kaikkeen. Tuossa aikaisemmin mainitsin, niin Harilla on tietenkin jo useamman vuosikymmenen kokemus. Sä kerroit tuossa, että ensimmäinen kokemus oli vuonna 1990 hypnoosista. Kerrotko siitä? Joo, se oli tämmöinen, se oli tässä Hakaniemessä. Mä kävelin vaan siinä Hakaniemessä, mä asun siellä varmaan Kalliossa, mutta kävelin siitä Hakaniemessä ja mä näin siinä seinässä näin, tai jossain ikkunassa, missä sitten olikin, niin näin semmoisen ilmoituksen hypnoosi tämmöinen ryhmä kokoontuu. Mä muista oliko siinä joku erityinen aihe, mutta se oli kuitenkin tämmöinen hypnoosi, niin kuin kolme iltaa peräkkäin ja sitten mä ajattelin, että no se ei ole mikään paha hintainen ja mä ajattelin, että mä menen tonne ja en mä tiedä mitä hypnoosi on niin kuin sen enempää. Mä tietysti olen lukenut siitä joskus ehkä tai sen tyyppisistä ilmiöistä, mutta en mä tiedä mitä se on. Niin kuin, mutta mä ajattelin, että no mä menen katsoa, että mitä se on. Ja sitten mä tiedän mitä se on, kun mä menen kokeilemaan. Ja se oli Pasi Koivusen vetämä kurssi ja Pasin koulutuksen mä kävin sitten myöhemmin tosi paljon lisää. Niin siellä on itse asiassa samantyyppinen kokemus on mulla sieltä, kun sä kerrot siitä käsilevitaatiosta, niin Pasi otti mut siinä jossain kohtaa niin kuin sit siihen luokan eteen tai siihen niin kuin kohdehenkilöksi ja me istuttiin tämmöisen samantyyppisen pöydän kanssa tai ääressä ja sitten sanoi, että laita käsi tällä ja tähän pöydälle ja sitten se käski mun vaan tuijottaa sitä kättä ja sitten se kertoi mulle, että se käsi lähtee lähestyyn sun kasvoja. Mä muistan sen edelleen elävästi sen fiiliksen, kun mä ajattelin, että niinhän sä luulet, että ei se mihinkään siitä lähde, että ei varmaan lähde, mutta en auta, mutta en mä laita hanttiinkaan. Jos saat sen käden nousemaan, niin hyvä on, mutta yhtään elättäkään en tee niin kuin siihen suuntaan. Jep. Ja sitten mä katselin sitä kättä, kun se käsi tuli mua kohti ja sitten mä muistan, kun se oli niin kuin tässä ja sitten se vaan niin kuin, sit se tulee, sitten silmät menee kiinni ja sitten se on jossain pam ja kyllä se jäi niin kuin, jos se muistaa niin kuin, sitten on aikaa niin kuin, mitä sitten aikaa sitten, 37 vuotta, 36 vuotta. 36 vuotta. 36 jos se muistaa vieläkin niin elävästi, niin kyllä se aika lähtemättömän jäljen on jättänyt muuhun. Ja se oli tosi vaikuttava, siellä tehtiin paljon muutakin ja tutustuin siinä ja se kesti 3 iltaa, niin se oli kyllä sellainen, niin kuin, se oli kyllä mielenpainuva. Jääkö sulla milloin sitten tämä ammatillinen puoli, sä oot työskennellyt terapeuttina aikaisemminkin, eli eikö sulla terapeutin koulutus, millä tavalla tämän terapeutin ammattissa olet työskennellyt niin kuin muussa kuin, hypnoterapeuttina? No siis en mä niin kuin sen hypnoositerapian ulkopuolella ole että mulla on sitten on sitten terapeutin koulutusta kyllä, mutta okei, niin just, joo. Eli muistaakseni sanon, että nyt olet tehnyt tätä aikaisemmin Kampissa ja nyt tässä toimipisteellä. Joo, nyt mä oon Kaivarin reunalla. Joo, aika hyvät. Tämä on aika kiva tämä kaivopuisto tässä. Kyllä. Niin. Ajattelin, että se haittaa tosi vähän. Kyllä. Mielestäni elämässä muutenkin pitäisi olla asioita, mitkä haittaa ihan tosi vähän. Niitä pitäisi olla enemmän. Kyllä. Niin sä olet 15 vuotta päätoimisesti. Joo, suurin piirtein sillä, että pelkästään hypnoosit. Sitten mä oon tehnyt kiinalaista lääketiedettä ja toiminut koulutettuna hieroina ja sitten noita ammattitutkintoja arvioimassa ollut. Kyllä. Ja. Tässä yksi anekdootti. Saatko muistaa, kun mä soitan sulle pienen hätäisen puhelun, että mulla on keikka lauantaina, nyt on torstai, mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Tällainen oli lauluääni ja mulla oli todella tärkeä keikka tulossa mun duoparin kanssa. Niin oli ensimmäinen keikka silloin ja oltiin odotettu, treenattu siis ihan valtavasti, siis yli puoli vuotta. Uusi setti ja silloin mulla iski aivan kauhea keuhkotauti siinä. En lähtenyt ääntä ollenkaan, mä en pystynyt yskimättä puhumaan niin kuin kokonaisen lauseita. Itse asiassa myöhemmin kävi selville, että tämä oli keuhkokuume.
Ja sitten seuraavalla viikolla sitten vasta tuli niin selvästi, että se oli ihan oikeasti kuin keuhkokuume. Mä soitan Harrille, onko mitään, mitä voi tehdä? Niin sitten sanoin, että hei, tuu käymään. No mähän tulin käymään. Niin sitten akupunktiota, jota boostattiin hypnoosilla. Ja mä olin seuraavana päivänä täysin laulukuntoinen. Okei, se sitten vähän kostautui ehkä, mutta mä halusin ottaa sen riskin, se tietoisen riskin, sitten mä halusin vaan sen lauluäänen kuntoon. Mä olin jo kerennyt perumaan sen keikan. Ja mä sanoin, että mä en pysty tehdä sitä. Perjantaina peruin sen perumisen ja lauantaina vedettiin keikka. Tunti putkeen ilman mitään ongelmaa. Okei, sitten se tietenkin kostautui, tietenkin nämä asioita, mikä kaikki muusikot joutuvat joskus kokemaan, kuten esimerkiksi vaikka kyypakkauksen, siinähän on kortisonia ihan valtava määrä, niin sillä saa korjattua käheksi mennyn äänen yhdeksi keikaksi, mikä sitten kostautuu myöhemmin sitten sillä. Mutta se akupunktio ja sitten hypnoosi siinä, niin pystyy palautumaan ääni käytännössä niin kuin vähän normaalisti, se soi vähän paremmin kuin normaalisti. Mutta se oli siinä tämmöinen anekdootti mukaan. Se, mikä ihmisiä kiinnostaa, mietin, että voitaisiin keskustella myöskin tässä. Meillä toki, kun me nyt kuvataan tässä parasta aikaa meidän ensimmäistä jaksoa ja toivon mukaan ensimmäistä hyvin monesta, koska tämä on aina mielenkiintoista. Minusta niin alusta asti jollain tavalla sitä, että kun niin kuin aina meidän keskustelut, niin kuin, hitto, täytyy mennä, mulle tulossa asiakasta tai jotain muuta, koska niin kuin aina jää kesken. Niin sitä, että me pitäisi puhua niistä asioista, mitä meiltä on kysytty eniten. Mulla käy jonkin verran asiakkaita, mulla on muutamia asiakkaita per viikko ja aina kun näiden kaikkien asiakkaiden ja muutamien asiakkaiden kanssa, ketä minulla on ollut, niin siellä tulee hirveän paljon kaiken näköisiä erilaisia pelkoja johtuen näistä myyteistä ja muista. Niin ajattelin, että me voitaisiin keskustella, koska jollain tavalla mietin sitä, että hypnoosi aiheuttaa ja on aiheuttanut monille, siinä tulee sellainen niin kuin, jollain tavalla se liitetään, nyt yleistän luonnollisesti hirveän paljon, mutta sanotaan, että ei ole mitenkään ennenkuulumatonta, että hypnoosia yleisesti niin kuin liitetään jonkinlaiseen magiaan. Sitä liitetään jotenkin niin kuin mysteeriin, mesmerointia. Siitähän tulee tämä Mesmer, kuka oli myöskin kehittämässä hypnoosia ja pelätään sitä, että niin kuin yksi semmoinen lentävin lainausmerkeissä vitsi, minkä kuulen on sitä, että jos ihminen hypnotisoitaan, niin sit sä muutat mut sammakoksi ja sit mä alan tekemään kaikkea huolella. Menetän täysin niin kuin oman kontrollin. Ja sen jälkeen, kun ihminen tulee esimerkiksi minulle tai sinulle hypnoosiin, niin se on varmaan hirveän antiklimaattinen, mikä antikliimaksi. Se fiilis, mikä se on, koska se ei ole, siinä ei menetä yhtään mitään. Toki siinä saattaa mennä niin syvään transsiin, että se tuntuu semmoiselta päiväunimaiselta, että tiedät, että sä oot niin kuin makaat sohvalla vaikka nukut päiväunia ja omat ajatukset vaan niin kuin vilisee, sä oot vähän sen niin kuin unen ja valveen rajamailla. Sitähän se on se tämän tyyppisen hypnoosin, niin kuin juteltiin aikaisemmin, niin tämä on sitten seuraava keskustelun aihe, mutta niin, miksi hypnoosista puhuminen on vaikeaa? No se on varmaan just toi, mistä sanoit, että suurin osa varmaan, mä tiedän, ainakin varmaan meidän ikäisistä, mä en tiedä luetaanko nykyään Akuankkaa, mutta kaikki muistaa Akuankan ja Pimolet hypnoosissa, niin se varmaan tulee pitkälle sieltä se ja sitten siihen yhdistyy nämä, että jos jossain puhutaan hypnoosista, sitten se on joku lavashow tai sitten jotain niin kuin erikoista, poikkeavaa, jotain ihmeellistä yliluonnollista on saatu hypnoosin avulla aikaiseksi, niin sitten se jää vaan elämään ja sitten tietysti niistä tehdään otsikot ja niin kuin sillä, että se hyvin harvalla ihmisellä on niin kuin sitten semmoinen omakohtaista kokemusta siitä, johtuen myös siitä, että koska ei ole selvää käsitystä, että mitä sillä hypnoosilla tarkoitetaan. Että sitten jos puhutaan, että otetaan transsikäsite siihen mukaan, niin sitten me voidaan niin kuin kysyä sitä, että ollaanko me jatkuvasti transsissa vai että ne on taas sitten semmoisia niin kuin määritelmäjuttuja ja kuinka
mutta johonkinhan ne rajat täytyy laittaa, että sillä ei ole mitään merkitystä, jos kaikki on transsia, niin eihän silloin niin kuin, ei sillä ole enää mitään merkitystä, mutta varmaan siitä, että se on, niin kuin, se on saatu, tai se on tullut niin kaukainen, mystinen, maaginen ja tämmöinen, että siihen liittyy semmoista asioita, mitä ei niin kuin normaalisti ikään kuin tapahdu. Ja sitten se ei sitten aina yleensä jossain. Vaikkakin hypnoosi on hirveän normaali asia, se on niin joka päivästä. Kyllä, se on niin kokonaan, ei tunnisteta sitä siitä. On, mutta sitten se on varmaan, että jos se transsikäsite otettaisiin mukaan, niin ihmiset ymmärtää jotenkin intuitiivisesti luonnostaan sen transsin paljon selkeämmin kuin hypnoosin. Että esimerkiksi mä oon kokeillut vastaanotolla joskus sitä, että niin kuin selittää nyt näitä asioita, niin mä vaihdan sen transsikäsitteeksi. Niin sitten, okei, ai semmonen, joo, kyllä mä niinku ton tiedän. Sitten, mutta me ollaan erilaisia, riippuu tietysti meidän omasta historiasta ja kaikesta, mutta että sillä se on vaikea, että sitä, ehkä se on, mitä se nyt on, että miksi se on vaikeaa puhua siitä, varmaan siitä, että siitä ei tiedetä tarpeeksi, tai se on se on niinku semmoinen, Suomessa varsinkin se on niin suppea se, varsinkin ammattilaisten niinku määrähän on Suomessa hirveän suppea, siis lääketieteelliset lääkärit käyttää jonkun verran sitä, mutta sitten sellaisia, jotka tekisivät niinku pelkästään hypnoosin kanssa töitä tai hypnovalmentajia tai hypnoositerapeutteja, niin niitä on hirveän vähän. Niitä on, en mä tiedä yhtään montako niitä on, mutta niitä ei kuitenkaan ole satoja eikä hyvä jos kymmeniä. Sanotaan kymmeniä. Se on varmaan se, että jos ihmiset tietäisi siitä enemmän ja sitä, se on. Kyllä. Sitten kun taas toiselta silleen, niin kuin, koska sitten niin samoista asioista puhutaan, kun puhutaan meditaatiosta. Meditaatio, rentoutus, hypnoosi, rentoutus. Mä en oikein tiedä, mitä eroa niillä on. Ei niillä varsinaisesti. Tai ohjattua rentoutusta tai mindfulness. Rukoilu. Tämmöinen, itse asiassa mulle tuli äsken tässä mieleen. Mä olin hyvin fokusoitunut äsken kuuntelemaan, kun sä puhuit. Ja tuntuu, että koko muu maailma sulkeutuu ja ne asiat, mistä sä puhut, saa mulle mielikuvia päähän. Tadaa. Kyllä. Siinä niinku, se on hyvin niinku arkinen asia. Meillä koulussa oli hyvä esimerkki sitä, että kun tekee jotain monotonista, astioiden tiskaus, niillä kenellä ei ole astianpesukonetta, en onneksi kärsi tästä enää. Kerran olin asunnossa, missä ei ollut astianpesukonetta, se oli kamalaa. Mutta astioiden tiskaus ja jonkun asian miettiminen, siinä tekee monotonisesti. Monilla esimerkiksi vaikka kutominen, kuten meidän yhteisellä ystävällämme Annalla, kutominen on hyvin tämmöistä niinku joka päivä tai tekee hyvin paljon sitä. Kutominen tai ristikoiden tekeminen, sudoku, jollain tavalla joku mikä niinku saa sen fokuksen sillä tavalla, että oma ajatus ja alitajunta alkaa syöttämään sieltä asioita ja niihin ehkä se hypnoosi antaa sen työkalun niinku ehkä sillä alitajunnan syötteelle niinku sen kyvyn keskittyä siihen, mitä sieltä tulee, että se fokus on siinä syötteessä jollain tavalla. Ja se, että ja se on yksi, mikä on yksi semmoinen, sanon, että se olisi lainalaisuus, mutta yksi semmoinen, mikä on hyvä tietää ja pitää mielessä, jos miettii hypnoosia, niin kaikki hypnoosi on itse hypnoosia. Perustalta varmasti. Kyllä, koska se sillä tavalla, että siinähän se hypnoosin tekijä, sanotaan, että minä ja sinä meidän asiakkaan kanssa, niin jollain tavalla ollaan siinä ohjaamassa ihminen siihen. Mutta se hypnoosi on kumminkin sitä, että esimerkiksi just sitä, että mä oon tietenkin, mulla on tässä olen tässä opintiellä, ehkä nyt varmasti molemmat olemme, tämä ei koskaan tule valmiiksi sillä tavalla, mutta tässä mä joudun itse myöskin, koska mä harjoittelen tätä asiaa vasta, niin esimerkiksi sitä, että kun asiakkaan kanssa ollaan tekemisissä jonkun tietyn ongelman kanssa, joku tietty spesifi ongelma. Ja niin kuin kerron sulle esimerkin siitä aikaisesta kiputilasta, mikä mun asiakkaalla oli ollut. Me lähdettiin käsittelemään, sain siis luvan kertoa tämän, ja lähdettiin käsittelemään keskittymistä ja oppimista ja rentoutumista. Rentoutumisen kautta, eli induktioksi kutsutaan sitä tapaa, millä tavalla asiakas saadaan hyvin rentoon tilaan ja kuuntelemaan. Siinä yleensä hänen tapauksessaan hän menee hyvin nopeasti ja hyvin syvään tilaan. Yleensä ei muista kauhean paljon siitä, eli kertoo tämmöistä somnambulistisesta transsitilasta, mikä on joidenkin, tästä tietenkin koulukuntia löytyy monia, mutta sanotaan terapeuttisesti se on se syvin tila, minne ihminen viedään.
Ja tässä sitten tässä suggestiossa niin olisin oppimiseen, muistiin ja siihen fokukseen ja semmoiseen, että löytää sen halun oppia ja muuta. Niin tästä huolimatta niin hänellä niin kun, pitkään ollut kiputila, niin jollain tavalla niin kun se aktivoituu siinä. Samalla vaikka me ei millään tavalla niin kun edes sivuttu sitä aihetta siinä. Ja niin kun, silloin tavalla se että niin kun me niin kun tässä niin kun hypnoosin tekijänä, niin se jollain tavalla me ollaan vaan niin semmoisia välikappaleita jollain tavalla. Niin kun, ja se ihmisen alitajunta, se ihminen tekee vähän niin kuin itse sen spesifin työn siellä. Ja jollain tavalla se, mitä mä oon oppinut myöskin sitä, että jos lähdetään jotain tiettyä asiaa tekemään, niin siinä ei tarvitse olla kovinkaan spesifi siinä, vaan luottaa siihen prosessiin, että kun se ihminen kyllä tietää, mitä se niin kuin itse haluaa siltä saada irti. Ja ennen sessiota kysytään, että mikä se on se lopputulos, miltä se näyttäisi lopputulos, että sä olisit tyytyväinen tai että sä tietäisit, että se toimii. Niin sille ihmiselle tulee se symbolinen kuva tai joku tulee mieleen ja se ihminen itse tietää sen parhaiten ja hakeutuu itse sitä kohti, mitä ikinä se onkaan. Niin mä tein sen virheen, joskus mä tein sitä, että mä olin liian spesifi sen ongelman kanssa ja sitten se ei oikein toiminut, koska mä olin liian paljon siinä niin kuin läsnä. Toin sen oman idean siihen, mitä se ihminen tarvitsee, eikä sillä ole mitään tekemistä sen kanssa, vaan se ihminen itse tietää sen. On siis se on monesti se on noin, että sitten on tietysti sillä, että sitten on myös ihmisiä, että se vaihtelee se, että kuinka paljon se ihminen haluaa tai tarvitsee sitä ohjausta. Et toiset on hyvinkin tämmöisiä autonomisia ja löytää sen, niin kuin niillä on tavallaan niin kuin pinnalla tavallaan se kyky löytää se ratkaisu tai tunnistaa se ratkaisu. Mutta sitten on myös paljon sellaisia ihmisiä, kenellä se on, niin kuin, jos ajatellaan vaikka jotain, no esimerkiksi kipupotilaat on hyviä, niitä käy mulla aika paljon, niin ne on hyvä esimerkki siitä, siellä ei ole enää niinku keinoja. Siellä ei ole niinku sitä, siellä ei ole tavallaan niinku siellä enää semmoista, niinku tavallaan voimavarat siihen on niinku tosi vähissä. Ja silloin se ei auta niinku pelkkä se, että niinku antaa sen, niinku pelkästään se, että antaa sen ihmisen niin kuin löytää se. Että siinä sun tapauksessa se toimi ja se sattui se ihminen olemaan valmis siihen, mutta sekin tuli sillä, että sitä ei käsitelty ollenkaan. Kyllä. Ja se tuli sen takia se onnistui. Mutta sitten jos se asiakas tulee sen kivun takia, niin silloin se voi tarvita siihen paljon laajempaa niin kuin ymmärrystä. Esimerkiksi mä teen kyllä siis mä käytän myös niin kuin muuta terapiaa, esimerkiksi kognitiivista terapiaa niin kuin työssäni ja tällaisia niin kuin eri tekniikoita ja tällaisia, mutta niin tarvitaan niin kuin laajempaa. Ja sitten myös manuaalihoitoa, kehollisia hoitoja teen kanssa, niin silloin tällöin ja akupunktiot käytän, niin voi tarvita niin kuin laajan tämmöisen työkalupakin siihen, että se ihminen pääsee semmoiseen tilaan, esimerkiksi, että se usko siihen kivun poistumiseen palautuu. Että se ihminen alkaa edelleen uskoa siihen, tai uudestaan uskon siihen, että ei tämä olekaan mun loppuelämä, vaan se usko pitää ensin palauttaa. Ja sitten siihen vaaditaan, niin voidaan vaatia tosi paljon niin kuin erilaisia juttuja, ja voidaan jotain kognitiivista terapiaa, jotain skeemajuttuja, tai sitten hypnoosin käyttöä, tai jotain manuaalisia, kehollisia juttuja, tai sitten mitä vaan. Niin joskus pelkkä hyvä keskustelu on se, mikä auttaa tosi paljon. Niin sellaiset vaatii enemmän sitä. Ja sitten kun sä saat sen uskon siihen, että ei taakkaa mun elämä, ei ole tätä, että se on esimerkiksi ollut pitkän aikaa, monta vuotta kärsinyt kivusta, ja se ei ole saanut apua meidän terveydenhuollosta syystä tai toisesta, niin sitten tulee myös se ajatus itselle, että ei tästä niinku voi päästä. Ja sitten kuitenkin joku ihmisessä sanoo, että en mä halua elää näin koko elämääni. Ja sitten sellaisia tulee, jos mulle tulee sellaisia asiakkaita, jotka sitten on tässä tilanteessa. Ja sitten siihen käytetään sitten niinku eri tekniikoita aina sen mukaan, mikä sitten siinä niin vuorovaikutuksessa aina niinku löydetään oikeaksi. Tai mä tiedän oikeaksi, mutta siis semmoiseksi, mikä on semmoinen niinku käytännöllisiä, mikä on sitten se akuutein juttu. Mutta monesti se on se usko siihen palautumiseen ja siihen, että löytää sen. Ja sitten monesti se on, että sitten se niinku tavallaan parantuminen tai
sen kivun lieventyminen tai kokonaan poistuminen, niin se lähtee käyntiin siitä, kun sä itse uskot siihen. Että se on mahdollista, että saat siitä kokemuksen. Että se on vaikka, että sä kärsit vaikka niin kroonisesta kivusta ja sitten se on kestänyt vaikka sulla 2 vuotta. Ja sitten sä koetkin yhtäkkiä, että se oli 2 päivää täysin kivuton. Sehän tarkoittaa, niin kuin, mä itse ajattelen sen niin, että silloin se on niin kuin hoidettavissa johonkin suuntaan siitä. Mä väitän, että kaikki, niin kuin, ei, tietenkään kaikki ei pysty poistamaan. Ja monesti krooninen kipu on sellaista, että se on niin paljon kaikkea, mutta voidaan pienentää tosi paljon. Kyllä. Siinä on hyvä, kun se on jännä juttu. Toi usko varmasti niin kuin sivuttaa placebo-vaikutusta hyvin paljon, placebo-efektiä, koska siinä on siis ihan täysin empiirisesti tutkittu myöskin ihmisen päänsärkytiloja ja on annettu jonkinlainen pelkästään jotain sokeria sisältävä ja ihminen uskoo, että tämä on burana tai jotain muuta vastaavaa, ibuprofeenia tai jotain muuta. Ja päänsärky hellittää alle 20 minuutissa ja sitten saa täysin lumenlääkettä. Ja se lumen vaikutus on joissain tutkimuksissa myöskin niin kuin paljon tehokkaampi sieltä olla. Se on täysin verrannollinen, tai se täysin niin kuin korreloisi ihmisen kykyyn uskoa siihen. Joskus on tullut tämän hassuja anekdootteja ystäviltä, ketkä sanoo, että hänellä päänsärky auttaa vain burana. Että minkälainen markkinointi on ollut sitä, että saadaan niin kuin ainoastaan se nimi auttaa siinä. Täysin sama lääke ja muuta, että sitten se liittyy siihen, että miten uskoo. Ja ne uskomukset tosissaan, meidän ihmisen uskomukset on tietenkin se, että mitä tietoisuus, mitä mieli, mitä alitajunta on. Siitä on hirveän monta erilaista karttaa ja tapaa miettiä sitä juttua. Kukaan ei tiedä, mitä tietoisuus on. Ei ole ihan täysin varmaa, tapahtuuko tietoisuus meillä aivoissa, on ihan yhtä todennäköistä tietoisuus tulee meille syötteenä jostain muualta, koska siis parempaa, sanotaan valistuneita arvauksia on paljon. Ja tähän uskoon ja kaikkeen muuhun, niin yhden tämmöisen mallin mukaan, niin siellä alitajunnassa, ja se on niin kuin sanotaan ehkä tällainen niin kuin itsepohdiskeluna, niin se tuntuisi niin kuin istuvan ihan hyvin siihen realismiin, millä tavalla mieli toimii. Eli siellä alitajunnassa meillä on uskomukset. Siellä on meidän etiikka, moraali, meidän pelkokäyttäytymys, taistele, pakene, jäädy, efektit, kaikki siellä, niin kuin siellä, onko se nyt sitten lainausmerkeissä liskoaivoissa tai sitten se niin kuin aivojen sisin osa, eli se kaikkein vanhin osa. Ja siellä ne kaikki uskomukset on sitten, oli kyse sitten jumaluskomuksista tai mistä ikinä onkaan, ne on hyvin tiukasti siellä. Kukaan toinen ihminen ei voi mennä toiselle ihmiselle sanomaan niin kuin vastoin hänen uskomuksiaan niin, että se muuttuisi. Mutta hypnoosilla on mahdollisuus sitten, jos asiakas ja ihminen haluaa ja toivoo jonkun asian muuttuvan, niin sinne pystytään sen kriittisen tekijän, kriittisen faktorin taakse pääsemään asiakkaan salliessa. Sinnekään ei päästä ilman sitä niin kuin suostumusta ja halua työskennellä ja haluta sitä muutosta. Niin sillä hypnoosilla päästään se on ihan oikea nimi sillä, se kriittinen faktori tai kriittinen tekijä, minkä sisään. Se toimii niin kuin semmoisena palomuurina suojaamaan sitä sisintä minuutta. Se on niin kuin se biossi siellä meidän mielessä, siellä mikä ajaa, niin kuin pitää meidät hengissä. Alitajunnanhan tarkoitus sen syvin tarkoitus on suojella meitä kaikelta. Ja se, mikä on jännittävää myöskin niin kuin alitajunnassa, niin sillä ei tunnu olevan minkäänlaista temporaalista käsitystä ajasta. Siellä ei ole mennyttä, siellä ei ole tulevaa, siellä on vain nyt ja tässä. Ja tämä on itse asiassa ihan tosi mielenkiintoinen aihe, koska mietitään traumoja. Minkä takia joku asia, mikä tapahtui 30 vuotta sitten, aistaa meitä nyt? Siinä meidän niin kuin tämmöisen tietoisen tässä hetkessä elävän ihmisen, siinä on mitään järkeä, että se toimii niin. Mutta koska meidän alitajunnalla ei ole mitään ajallista käsitystä menneestä tai tulevasta, niin sen tarkoitus on suojella meitä, jos se kokemus on tarpeeksi vahva, negatiivisesti vahva, niin sitä kutsutaan traumaksi. Ja meidän alitajunnan mukaan me olemme kaiken aikaa, ja pahimmassa tapauksessa olemme kaiken aikaa niin kuin kuolemanvaarassa. Ja jos ihminen on kuolemanvaarassa, se määrä kortisolia, stressihormonia
miten paljon se sotkee serotoninijärjestelmää, miten paljon se lakkauttaa meidän dopamiinijärjestelmää, miten se suoraan sanottuna kusee kaiken. On joo, siis se on ihan mielenkiintoista, että jos aletaan käsittää käytetään, että mä en tiedä kuinka paljon sitä nykyään halutaan käyttää, mutta mä itse käytän sitä ihan niin kuin semmoisena operatiivisena käsitteenä, semmoisena kattokäsitteenä. Mutta sitten se, mikä siinä on mielenkiintoista, että kun me mietitään niin kuin sitä, tavallaan sitä, että me ollaan tietoisia nyt jostain, ja sitten kun me ajatellaan esimerkiksi, että sit, kun mä olen samaa mieltä niistä temporaaleista ja näistä, että ei ole historiaa eikä että se elää tavallaan niin kuin tätä hetkeä, tai itse asiassa niin kuin kaikkia hetkiä koko ajan. Kyllä. Niin mä itse olen miettinyt sitä pitkään tai joskus miettinyt ainakin, niin se alitajunnan voisi ymmärtää hyvin, että alitajunta on sama kuin keho. No sä puhuit silloin kehomielestä, joo, tää oli hieno ajatus. Että se kehomieli tulee taas tuolta mun Asahi-opettajan Timo Klemolansta. Se on siitä kirjoittanut ja tutkinut ja se on kirjoittanut kymmeniä kirjoja niin kuin siitä sen aiheen ympäriltä ja loistava opettaja muuta, että jos joku haluaa oppia Asahia tai noita kehomielijuttuja, niin suosittelen lämpimästi. Niin. Ja tässähän oli just se tämän käsilevitaation, niin kuin just tämä suora linkki siihen, että minkä takia se käsi on, kun se on kehomieli. Se on se meidän se semmoinen tiedostamaton mieli, jo toki. Ja se on sitten se tavallaan, jos me niinku ajateltaisiin niin, että alitajunta on niinku, mitä sitten ikinä tarkoittaakaan, mutta se olisi sama kuin keho. Niin sitten me olisi täysin ymmärrettävää se, että miksi saadaan tehtyä sellaisia idomotorisia testejä tai miten ne toimii tai miten me kannetaan jotain traumaa niinku mukana. Kyllä. Koska me kannetaan se kehossa. Kyllä. Ja miten se sitten näyttäytyy, että monesti niinku, esimerkiksi traumat on sellaisia. Että sähän voit olla, sulla on joku vakavakin trauma. Mulla oli esimerkiksi sellainen asiakas kerran, joka oli nainen ja sitten hänellä oli lapsi. Ja, siis nykyään, tai tästä on jo varmaan 15 vuotta aikaa, kun mä tapasin hänet. Mutta oli siis tosi kova historia, että siellä oli ihan siis murhayrityksiä ja talojen polttamista. Ja se lapsi oli ihan pieni vauva silloin ja se oikeasti pelkäs henkensä puolesta. Ja pääsit siitä asu ulkomailla ja silloin oli pääsit sieltä pois ja sitten siitä tapahtumasta oli oliko siitä 20 vuotta tai ainakin 15 vuotta, kun se kertoi mulle siitä. Ja sanoi, että se on rationaalisesti, se on käynyt sitten terapiat ja kaikki asia ymmärretään sen ja mikä johtuu mistäkin ja miten siihen pitää suhtautua ja kannattaa suhtautua. Hänellä oli hyvä ura ja hyvin menestynyt ja hyvä suhde tyttäreensä ja kaikki fine. Mutta tuli mulla sen takia, koska sillä oli edelleen se tunne siitä, että kun hän tapaa, mä musta liittyykö se nyt sitten miespuolisiin vai johonkin, mä musta ihan tarkkaan mikä se oli, mutta leikitään nyt vaikka, että se oli miespuolisia ihmisiä, tuntemattomia miehiin, niin ahdistuu valtavasti. Että ei pysty, että on hirveän semmoinen ahdistunut olo ja semmoinen ei haluu pois siitä tilanteesta. Kyllä. Ja se ihmetteli sitä, sitä että mikä se on. Ja siitä mä kerroin tai sit sanoin, että tai kokeiltiin sitten hypnoosia siihen ja hän pääsi siitä eroon siitä, koska sitten ikään kuin sinne jonnekin syvemmälle saatiin se info siitä, että se on mennyttä se juttu, että se ei olekaan enää nyt. Kyllä. Ja sitten kaikki se, ja sitten luotiin myös sille tietoiselle tasolle ja totta kai samalla myös se alitajuiselle tasolle sitä energiavoimaa, kun sitten mä sanoin hänelle, että kun hän myös epäili itteensä, että on monet sellaiset epäilijät, kenellä on väkivaltainen suhdetausta vaikka, niin ne syyttää itteensä, epäilee itteensä ja ne tuntee, että ne on syypänä siihen. Niin sitten mä kuuntelin häntä 10 minuuttia heti siinä alussa, sitten mä ihmettelin, että miten sä ajattelet, että sä oot heikko tai alistunut tai jotain, kun mä olin kuunnellut sen tarinan, että mihin hän on tullut nyt. Kuinka hyvin pärjää nyt ja kaikki on fine ja on taloudellisesti hyvä asema jossain, en muista mitä hän teki, mutta kuitenkin kaikki hyvin, tyttären kanssa loistavat suhteet kaikki. Miten sä voit ajatella, että sä oot miten sä oot heikko? Niinpä. Mä sanon suoraan, että mä en ymmärrä, että miten sä voisit olla heikko. Jos sä pystyt selviytymään semmoisesta tilanteesta ja pienen vauvan kanssa elät ja siitä nouset ylös ja kaikkea. Niin se oli makea se, kun sitten hän
en mä tiedä kuuliko sitä varmaan ensimmäistä kertaa elämässään niin kuin ajatteli oikeasti sitä, että mitä on tapahtunut ja miten on selvinnyt. Niin siitä lähti myös sit tavallaan se parantuminen tai se korjaaminen käyntiin siitä, koska ymmärsin ekan kerran, että hei, haloo, mähän oon niinku selvinnyt ja mä oon oikeasti vahva. Kyllä, se perspektiivi muuttuu siinä. Ja silloin ja sitten se menee myös sit tietenkin siinä alitajuntaan, jossa on niinku ne kaikki tietysti ne tunteet ja kokemukset tai siihen kehoon. Uskomus omasta heikkoudesta. Ja se keho päästään tai alitajunta päästään irti niistä, koska se saa sitä tavallaan sitä dataa sinne tilalle, että sitten voi ajatella, että no ei sitten, ei olla heikkoja, että joskus se on sellaista. Että, niin, kyllä. Mulla on asiakkaiden kanssa, sitten mä teen siis niin kuin terapiatyötä, hypnoosia, työvälineenä käyttäen ja myöskin valmennusta ja erilaisia niin kuin tilanteita. Ja tähän mä törmään myöskin niin kuin siinä siihen, että kuulee just tämän niin kuin asiakkaiden sanomaa, että mä oon aina tällainen. Mä en niin kuin aina ottaa, että mä en ikinä, koskaan, aina. Sanat kun käytetään, mä sanon, että se ei ikinä pidä, nyt mä sanon, se ei ikinä pidä paikkansa. Mutta ehkä joskus voi pitää, mutta sillä tavalla, että mä en koskaan tunne itteni niin kuin hyväksi tai mä aina sitä tai mä en koskaan tätä tai mä en ikinä tuommoista. Niin se on sillä tavalla niin kuin jotenkin niin kuin nähdä niin kuin se, niin kuin saada se havahtumaan semmoinen niin realismi, että oot sä ihan oikein, ihan aina. Saa sille, niin kuin ihan aina. Että koskaan ei tapahdu mitään muuta kuin pelkkää paskaa tai muuta, että se on aina kokenut. No itse asiassa, ei se, eilen oli itse asiassa ihan hyvä päivä. No niin, eli ei ole ihan aina. Se on se oman, se miten me puhutaan itse itsellemme, on mun mielestä tehokkain hypnoosi. Tai semmoinen meitä itsemme auttava, koska se meidän syöte sieltä, se alitajunnan syöte, se voi olla niin kuin, syystä tai toisesta, niin se voi olla äärimmäisen vino. Ja se on itse asiassa ihan hyvä, koska jos meillä ei olisi kriittistä ajattelua myöskin, esimerkiksi teeskentelijäsyndrooma, mistä kärsin? Mä kärsin siitä koko ajan. Mä oon soittanut kohta 40 vuotta kitaraa ja mä oon ihan täys teeskentelijä. Mulla on niin kuin se... Koska mä katson itseäni yläpuolella olevia tyyppejä ja joidenkin mielestä niin mä sitten joku katsoo mua ylöspäin siinä suhteessa, että se on aina semmoinen niin jatkuva semmoinen niin kuin sitä. Mutta se on taas se, mikä pitää ihmisen oppijana, opiskelijana, että se ei koskaan niin kuin tyrehdy se, koska jos mä ajateltaisiin, että me oltaisiin, no niin nyt mä oon maailman paras, nyt ei ole enää mitään opittavaa. Sellainen ihminen sanoo, että varmasti ehkä jonkinlaisia ongelmia oman egon kanssa. Se voi olla ehkä vähän vaarallisempaa. Että se on ihan hyvästä syystä meillä on se kriittinen ajattelu. Mutta jos se saa kaiken vallan, niin sehän on se semmoinen niin kuin sitä, että sitten siellä tulee se mä en ikinä sitä ja mä aina ja muuta. Ja ehkä myöskin vielä, mikä voi olla myöskin niin kuin, vähän niin kuin tämmöistä niin kuin asioita hankaloittavaa myöskin niin ajatella, että kukaan muu ei ikinä ja joku muu aina ja muuta. Että se niin ulkoistaa sitten sen ongelman, ehkä silloin myöskin puhutaan siitä. Mutta jollain tavalla just sen syötteen, sen oman narratiivin, se mikä on verbaalinarratiivi tai se alitajunnan narratiivi, niin sen muuttaminen on ihan täydellisesti ehkä sen terapeuttisen työn ytimessä. On se, että kuinka kauniisti sä puhut itsellesi. Mulla oli tää on hauska, se tuntui musta niin naurettavalta alussa, kun mä alan tekemään sitä. Mutta se oli ihan käänteen tekemä. Meillä oli linja-autokuljettajat joutui käydä direktiivipäiviä 5 kertaa 5 vuoden aikana. Ja ne on pakollisia. Yksi niistä oli, mikä ei ollut pakollinen, on taloudellinen ajo ja sitten ensiaputaidot on pakolliset. Ja sitten 3 on vapaa-valentaista. Ja siellä oli työhyvinvointi. Oli semmoinen, missä oli. Ja siellä oli aivan sairaan hyvä joku terveydenhoitaja. Tämmöinen Mimmi. Ilmeisesti teki ambulanssissa duunia muistaakseni. Saatan muistaa väärin, mutta muistaakseni joku tämmöinen. Ja se oli ihan hirveän ihanalla energialla oleva semmoinen hyväkuntoinen, ihana pirteä, semmoinen kaunis ihminen niin kuin ulkoisesti ja sisäisesti. Ja sitten se antoi semmoisen neuvon siltä, että mä jotenkin niin kuin, se sai mut jotenkin semmoisen pienen hypeen. Semmoisen, että nyt niin kuin, ottakaa niin kuin oikeasti omasta niin kuin, kropasta niin kuin ohjat. Syökää paremmin. Liikkukaa paremmin, ja puhukaa itsellenne kauniisti. Ja sitten se antoi tällaisen neuvon, että kun te kävelette peilin ohi, niin kattokaa itteenne silmiin ja taputtakaa ovelle sanan, hyvä. Ja sitten toin sille, mä olisin, että kuulostaa ihan vitun naurettavalta.
niin kuin, että se oli niin kuulosti siltä, mutta mä aloin tekemään sitä. Joo. Niin meni vähän toista viikkoa. Niin se mun koko ajattelu omasta itsestä muuttui. Sen, että mä sanon itselleni kerran 2 päivässä, että hyvä sinä. Niin kuin jostain asioista. Sitten mä yhtäkkiä aloin löytämään niin kuin oikeasti hyviä asioita sieltä, että mun fokus siirtyi niin kuin niistä negatiivista. Ja hieno tämmöinen filosofinen anekdootti, mistä tykkään ihan hirveän paljon, mikä pitää paikkansa. Niin hyvän määrä omassa elämässä korreloi täysin siihen kykyyn nähdä hyviä asioita. Ei ne paskat asiat lakkaa olemasta. Mutta ei niin kannata keskittyäkään. Kyllä ne siellä, niin kuin silleen, että... Niin kuin, kyllä ne yleensä siellä on. Kyllä ne sieltä löytyy ja kyllä ne siellä haisee. Ja sitä, että itsellensä, niin kuin itsensä epäily ja itsensä dissaaminen, sieltä ei sun tarvitse tehdä sitä, kyllä ne muut tekee sen ihan ilman suakin. Että sitä, niitä epäilijöitä löytyy ja niitä, ketkä niin kuin tulee. Mulla on ehkä harvemmin, mä oon valkannut ehkä mun ystäväpiirin hyvin. Mulla puhutaan varsin nätisti, mistä olen ihan varsin onnellinen. Kyllä. Hei, sitten, muutama sana meidän sponsoreilta. Me olemme tosissaan, siis tämä on niin kuin ensimmäinen jakso, niin luonnollisesti meillä ei mitään sponsoreita ole, paitsi tässä kohtaa halutaan sanoa muutama sana näistä meidän omista vastaanotoista. Niin Harrilla, eli hypnohelp.fi löytyy siellä Harrin loistava sivusto, siellä yhteystiedot. Itse asiassa se on hypnoosiauttaa.fi. Aha, sekin vielä. Eli mikä? Hypnoosiauttaa.fi. Hypnoosiauttaa.fi. Ja siellä Harrilla on oikein hienot sivustot. Siellä on paljon dataa hypnoosista ja myöskin hoidot ja yhteystiedot ja hinnastot sun muut. Suosittelen lämpimästi Harrin palveluita ihan kenelle tahansa. Oikeastaan ihan missä tahansa ongelmassa minä menen takaamaan sen, että siellä kyllä löytyy varmasti apua. Ja myöskin sitten minun oma yritykselleni Hypnosia, niin toimin tuolla, ja Harrilla siis täällä Kaivopuiston kupeessa Muukalaistiellä, niin täällä on vastaanotto. Ja minulla sitten oma vastaanotto Oulun kylässä Helsingissä Mäkitorpan tiellä. Niin siellä niin hypnoosivalmennusta, rentoutusvalmennusta ja myöskin sitten, koska esiintyminen ja taiteellisuus ja luovuus on ollut isona osana elämää, niin se on semmoinen asia, missä koen olevani jonkin tason asiantuntija ja näissä, mikä liittyy puhumiseen, soittamiseen, treenaamiseen, tämmöisen asioihin. Ja yleisesti hyvinvointi ja toki sitten ihan tämmöiset terapeuttiset palvelut, eli ihan ahdistuneisuuden, negatiivisten ajatusten ja muiden asioiden kanssa kamppailu, mikä tuntuu olevan surullista kyllä ihan hirveän iso osa liian monen elämää. Niitä on tosi paljon. Että... Ihan sikana liikaa. Ja se jollain tavalla niin kuin hypnoosityökaluna, se mikä on myöskin niin kuin hyvä tietää, niin hypnoosi ei paranna mitään. Se ei ole se, niin kuin se lääke kaikkeen, mutta se mikä mä oon tässä kokenut, toki tietenkin omakohtaisesti, mutta se ja muidenkin kokemusten sillä tavalla, niin se, että se on kumminkin, meillä on ihan hirveän paljon kumminkin vaikutusvaltaa siihen, varsinkin siihen, miten meidän mieli automaattisesti toimii. Ja se, että meidän kokemukset ja se, varsinkin ehkä se just, että miten me puhutaan itsellemme, vaikuttaa siihen, minkälainen syöte siellä meidän mielessä on. Jos se on negatiivinen, se tarkoittaa, että sinne on syötetty negatiivista roskaa. Jos sä ajattelet, että sä oot roskaa, niin sit sä olet roskaa. Ja sitä, että meillä on kyky, tämä on, niin kuin mä sanoin, että se ei ole lääke ja se ei ole niin kuin parannuskeino mihinkään, mutta se on käsittämättömän tehokas työkalu alkaa itse tekemään niitä muutoksia, jotta voi paremmin. Eli se toimii semmoisena alustana ja lähtökohtana sille ottaa se esimerkiksi, jos kärsii vaikka sanotaan, monille saattaa olla painon kanssa, painon hallinta, syöminen yhtä lailla samanlainen ongelma kuin alkoholi tai huume tai mitä ikinä onkaan, niin kuin mikä aiheuttaa niitä juttuja. Niin siellä niin se hypnoosityökaluna, koska ne on just niitä asioita sitä, että mä haluaisin tehdä asian X, mutta mä en pysty tehdä tätä asiaa X, koska mä aina koska mä en vaan tee sitä, niin kuin, mä en pysty tehdä sitä. Joku aina saa musta tekemään toisin. Niin kuka se on se, kuka saa tekemään toisin? Se on, mä itse ajattelen siis sillä tavalla, että kun sä sanot, että se on, niin kuin tulee syöte, niin mä näen sen semmoisena vuorovaikutuksena se, että mä ajattelen sen niin päin, tai sillä lailla, että se
Itse asiassa alitajunta on se, joka tuottaa meille ajatukset. Ja alitajunta on niin kuin, toimii sen mukaan, mitä me ollaan ikinä koskaan milloinkaan koettu, nähty, ymmärretty, luettu, sanottu, tehty. Luultu. Ja ne on jossain meissä tallessa. En tiedä onko kaikki, mutta ainakin varmaan aika pitkälle. Sen mukaan se syöttää meille niin kuin sitä tavallaan sitä, mitä me ollaan. Joskus mä vertasin sitä, niin kuin tänä päivänä tekoäly on hirveän suosittua, niin se alitajunta se on meille sama kuin tekoäly. Eikä se tekoälyn toiminta riippuu siitä, mitä dataa sillä on syötetty. Silloin se vastaa sulle. Jos sillä on liian jotain, niin se vastaa sen mukaan. Jos sillä on tarkkoja tietoja, tarkkaa informaatiota, se vastaa sen mukaan. Niin kuin ihan sen mukaan, mitä sillä on syötetty. Meidän alitajunta on tismalleen samanlainen. Kyllä. Ja se on meidän oma niin kuin tekoäly. Ja sen takia se itsellensä keskusteleminen on niin tehokasta, koska se on sitä datan syöttämistä. Ja jos me syötetään sinne enemmän positiivista dataa kuin negatiivista, niin se meidän alitajunta, se meidän oma tekoäly vastaa meille silloin positiivisesti. Eli se tuottaa sieltä niin kuin positiivisia vastauksia. Esimerkiksi, että pystyykö mä, totta kai mä pystyn, miksi mä pystyis? Sen sijaan, että koska sä oot aina niin kuin viimeiset 30 vuotta ollut tommonen, niin et sä niin kuin voi muuttua miksikään, koska sä oot aina ollut tommonen. Kyllä. Ja miksi sä et voi muuttua? No sen takia, kun sä oot aina ollut tommonen. No, miksi sä oot aina ollut tommonen? No kun mä oon aina ollut tämmönen. Itsensä todistava ennustus. Niin sitten päästään tämmöisiin kehäpäätelmiin ja tällaisiin, mutta niin kuin, mä ajattelin sen silloin, että se alitajunta on se meille, joka se tuottaa, se on niin kuin se meidän ajatus, niin kuin, se tuottaa meidän ajatukset, koska ei ihminen ajattele, ei me valita meidän ajatuksia. Me pystytä siihen. Ei kukaan pysty päättämään, että mitä sä ajattelet 1,5 minuutin kuluttua. Mä en tiedä, mitä mä sanon seuraavan sanan jälkeen. Niin. Ja sitten jossain oli tämmöinen, mä en muista mitä databittiä se nyt oli, mutta jossain oli, että oliko se 20 000 ajatusta per sekunti. Joo. Mä en tiedä yhtään, miten se on kuulostaa hyvältä. Miten se on tutkittu, mutta jos semmoinen niin kuin määrä niin kuin tavaraa pörrää tuolla meidän jossain, se on se meidän mielenvirta, mistä joskus puhutaan ajatusten virta. Kyllä. Niin meidän niin kuin tietoinen jopi on tulla tietoiseksi siitä, mitä siellä virrassa on. Ja hypnotisointi on niin kuin se, tavallaan se on niin kuin se keino siihen, se on tekniikka, se on menetelmä. Tulla tietoiseksi siitä ajatusten virrasta ja löytää sieltä niitä muita kuin se yksi, johon me ollaan keskitytty. Vaan siellä on ne 19 999 jotain ajatusta, niin kuin muuta ajatusta. Kyllä. Saattaa olla osa vähän kauniimpia kuin toiset. Kyllä. Niin, silloin ja siihen hypnotisoinnilla niin kuin päästään. Kyllä. Ja sitten yleensä siitä hypnoosista, niin mä puhuisin mieluummin niin kuin hypnotisoinnista kuin hypnoosista, kun hypnoosi on, niin kuin, hypnoosi on niin kuin staattinen niin kuin termi. Se on käsite. Kun taas hypnotisointi on verbi, se on tekemistä, toimintaa, se on actionia. Niin sillä hypnotisoinnilla me päästään sellaiseen mielentilaan, jossa näitä asioita pystytään tekemään, korjaamaan, parantamaan. Kyllä. Niin tavallaan ei tarvitsisi puhua, niin kuin, että ollaanko me hypnoosissa vai ei, vaan oli hyvä, että joku hypnotisoi sut johonkin. Se on toimintaa, se on toimintaa. Kyllä. Ihan mielenkiintoista. Ja silloin me ei jouduttaisi niin paljon semmoiseen, tai mun mielestä ne on mennyt, mä oon lukenut aika paljon hypnoositutkimuksia, niin siellä menee niin kuin tutkijatkin puhuu niin kuin hypnoosista. Ja ne ei tee eroa sillä tekemisellä ja sillä hypnoosikäsitteellä. Niin just. Ja mulle ne on kaksi ihan eri asiaa, siis mä voin puhua hypnoosista niin kuin ilmiönä. Kyllä. Mutta se, mitä mä teen esimerkiksi vastaanotan, se on hypnotisointia. Niin. Ja niin kuin, tavallaan mä hypnotisoin ihmisiä. Ja se tarkoittaa sitä, että mä saan jollain tekniikalla, on se sitten, se voi joskus olla rentoutuminen, joskus on, yleensä mä teen muuta kautta kuin rentoutuminen, mutta käytän joskus sitäkin. Niin me saadaan se tiettyyn mielentilaan, jossa se ihminen on vastaanottavainen. Kyllä. Omille jutuillensa, omalle alitajunnalleen, omalle niin kuin positiiviselle puheelle ja sitten terapeutin valmentaa niin kuin sille hyvälle niin semmoinen tsemppipuheelle tai vuorovaikutukselle mitä se ikinä sitten onkaan. Kyllä. Niin se toimii niin päin. Ja, niin se muuttaa sitä keskustelua aika paljon, jos me puhuttaisiin hypnotisoinnista. Kyllä. Se on jännä näissä niin kuin kaikissa näissä ajatuksissa, tämä on varsinkin niin
täysin niin kuin tuntemattomat vedet, mitä ihmisen mieli on, niin sitä, että jollain tavalla että tässä ei ole niin kuin yhtä ja oikeaa tapaa, tai melkein sama kuin juttelisi Jumalasta. Et niin kuin semmoista ihmiset, niin kuin suurin osa ihmisistä luulisin ja väittäisi, suurin osa ihmisistä on varmasti agnostisesti ajattelevia, koska on Jumala, mutta ei pysty todistamaan sitä, mutta ei pysty todistamaan, että ei olekaan, ja negatiivista on vähän vaikea lähteä todistamaan ja muuta, että sitten niin kuin myöskin niin kuin siitä, että mikä tahansa niin kuin, mikä se on sitten se raami, millä tavalla sitä ajattelee. Et sen takia niitä koulukuntia tuleekin niin paljon. Mutta yksi asia, mikä pitää yhtä kumminkin näissä kaikissa on se että se hypnoosi toimii. Tässä päästään itse asiassa tähän viimeiseen kysymykseen, niin onko olemassa semmoista henkilöä, ketä ei voida hypnotisoida? Tulihan se sieltä. Tuli se sieltä, kyllä. Niin. Siis no siinä me joudutaan siihen määritelmäkysymykseen, että mitä me tarkoitetaan hypnoosilla. Juuri näin. Ja siinäkin mä puhuisin, niin kuin sitä voiko hypnotisoida sitten, siis hypnotisoida voidaan kuka tahansa, mutta sitten onko olemassa semmoista tilaa kuin hypnoosi. Että tällä hetkelläkin viimeiset 200 vuotta vähintään, niin tutkijat on kinastellut siitä, niin kuin tilateoreetikot ja sitten tämmöiset, jotka niin kuin kannattaa enemmän tämmöistä sosiaalista vuorovaikutusmallia. Ja tällaista, niin ne kinaa edelleen siitä, että niin kuin kummalle on paremmat perusteet. Eikä ne ole vieläkään siitä samaa, eikä ne todennäköisesti, mä uskon, että tule ikinä olemaankaan siitä mieltä. Mulle itselle se on niin kuin, se on niin kuin, mä en näe sille hirveästi niin kuin tämmöistä kliinistä merkitystä, että sitä voi ajatella millä haluaa. Mutta jos me ajatellaan, että hypnoosi, että se ei ole niin kuin mikään tietty tila X, joka voidaan niin jotenkin määritellä jonain tiettynä tasona tai jotain, niin sellaiseen tilaan ei varmasti kaikkia pystytä saamaan. Niin kuin, mun mielestä se on niin kuin ihan loogista, että niin määritelmästi se on niin, että niin kuin, en mä usko, että sellaista tilaa on, niin kuin, joka voitaisiin niin tarkkaan määritellä, että toi on niin kuin hypnoositila ja sitten katsoa, että meneekö kaikki siihen. Niin. Mutta jos me puhutaan siitä, että pääseekö jokainen, voiko jokainen, ei se, että voiko jokaisen ihmisen hypnoosi, vaan voiko jokainen ihminen päästä sellaiseen tilaan, joka on vastaanottavainen ja positiivinen ja avoin ja tämmöinen, niin voi. Ihan varmasti voi. Kyllä. Koska jokainen on ollut sellaisessa tilassa riippuen siitä, että tykkäätkö käydä salilla, tykkäätkö kuunnella musaa, soitat sä musaa, kävelet sä metsässä. Niin, nehän on transsitiloja enemmän tai vähemmän. Mutta silloin me ollaan just siinä määritelmässä, että mitä se niinku on. Mutta jos se tarkoittaa niinku sitä, jos on tavallaan tämmöinen hypnoottinen transsi, niin joo, kaikki. Kyllä. Ja ei sellaista ole, että mun mielestä toi sellainen kaveri kuin Dave Elman, joka on yksi tämmöinen keskeinen hahmo sitten, nyt ei Suomessa hirveästi kyllä puhuta. Mutta pidän hänen induktiostaan valtavan paljon. Mä oon sen kirjan lukan, sillä on yksi ainoa kirja ja mulla on se onneksi itselläni, niin se Elmani sanoo siinä muistaakseni suurin piirtein sillä lailla, että jos joku väittää, että jotain ihmistä ei voi hypnotisoida, niin silloin hypnoosi ymmärretty väärin. Ja tarkoittaa siis sitä, se on tietysti helppo sanoa, mutta sen määritelmä hypnoosista mun mielestä on hirveän hyvä, se on jotain semmoista, että se on niinku tämmöinen, se on yhteen tiettyyn asiaan keskittynyt, fokusoitunut tila, jolloin niinku tavallaan, mä ajattelin itse sen niinku sillä lailla, että se on niinku se on yhteen tiettyyn asiaan niinku fokusoitunut mielentila. Ja kun sä tietoisesti keskityt johonkin, niin tavallaan sä saat silloin sun alitajunnan keskittymään siihen. Niin kuin tavallaan hassulta kuulostaa. Mutta se alitajunta ikään kuin keskittyy. Tavallaan se alitajunnan tuottama puhe hiljenee. Ja silloin me päästään ikään kuin, mä joskus sanon enemmän tai vähemmän tosissaan, niin se on se alitajunta, joka me halutaan hypnotisoida. Kyllä. Ja se alitajunta on se, joka me viedään hypnoosiin. Mä joudun tosi usein muistuttamaan asiakasta, mä en puhu sulle, sulle. Ja sitten sen takia, jos mennään takaisin siihen, mitä mä sanoin siitä, että alitajunta on niin kuin keho, sitten me ajatellaan rentoutumista. Niin sitten meillä on hyvin helppo ymmärtää, miksi se rentoutuminen aiheuttaa sellaisen tilan. Kyllä. Koska kun me halutaan rentouttaa tai me puhutaan rentoutumisesta, niin me puhutaan itse asiassa, niin me puhutaan meidän keholle.
tai sä itse puhut sun keholla, jos sä oot se kohdehenkilö, että okei, jotain, niin me puhutaan ikään kuin meidän alitajunnalle. Näitä niin. nyt voi pyörittää, miten haluaa pyöritellä sitä, sitä kuutiota tai palloa siinä. Mutta se on, mun mielestä se on semmoinen, mun mielestä se on mielenkiintoinen tapa nähdä se, ja mun mielestä se on aika semmoinen, se on tavallaan aika perusteltu, koska se, siis siinä mielessä en mä tarvita mitään tieteellistä perustelua, vaan siis sillä niin aika looginen, jos ajattelee, että meillä on, niin kuin, kun me ollaan sitä mieltä, että meillä on tietoinen mieli, meillä on tietoisuus. Ja me tiedetään, että me tehdään paljon automaattisesti asioita. Suurin osa, mitä me tehdään, niin on automaattista. Ja suurimpaan osaan, no itse asiassa kaikkeen, me tarvitaan kehoa. Ei me voida mitään tehdä ilman kehoa. Niin tavallaan se on, niin kuin se on se, mistä se kaikki tulee. Kyllä. Meillä on se yksi asiakaskokemus tästä meidän yhteisesti tuntemasta henkilöstä. Sain käyttää hänen esimerkkiä. Hän on siis minulle hyvin läheinen. Hän koki elämässään paljon kaikenlaista herkästi ahdistuneisuutta ja negatiivisuutta kuului siinä hänen elämässään. Asiakaskokemus oli tosissaan tästä meidän yhdessä tuntemasta henkilöstä. Ja silloin kun hän kävi sinun luona, ja tämä ei millään tavalla siis tarkoita tällaisista dissata jäbää, heittää lokaa sun bisneksiin. Ei missään nimessä, vaan siis tämä on hyvä esimerkki. Nimittäin tällä kyseisellä asiakkaalla, kuka jatkoi sitten minun kanssa hypnoosin harjoittelua ja muuta. Ja hän koki sen silloin sinun kanssa, hän on tosi paljon hän herkästi jännittävä henkilö ja koki sen tilanteen uutuuden ja muuta semmoista oli vaikea avautua välttämättä ja ei oikein kokenut sitä hypnoosia, koki sen jännittävänä ja mä jatkoin sitten hänen kanssaan työskentelyä ja selvisi sellainen asia, että kun mä yhdessä induktiossa niin tuli sellainen kohta ja mä olin ihan hämilläni, niin mä tässä vaiheessa itsekin harjoittelin vasta hypnoosia ja pyysin häntä, että okei, tehdään tää tosi iisisti, että laita silmät kiinni. Hän laittoi silmät kiinni ja samoin alkoi itkemään. Ja mä oon mitä mä tein? Ei mä sille mitä. Ja sitten keskustelun ja muiden myötä sitten, niin hänellä oli todella kouriin tuntuva kontrolloiduksi tulemisen pelko. Ja se ajatus siitä, että joku sanoo hänelle mitä tahansa, mitä hänen pitää tehdä, tuntuu niin ahdistavalta, että se vetää sen koko sen pelkotilat, niin kuin tulee kaikki hälytyskellot soi, nyt sä olet hengen vaarassa. No se tekee tästä tilanteesta, jos täytyisi jollain tavalla antaa toisen ohjata, toisen mieltä rentoutuneisuuteen ja muuhun. No sitten minun näiden hypnoosiharjoitteluiden ja muiden edetessä, niin siellä tulikin sitten muistaakseni juurikin Dave Elmanin sallivin hypnoosi-induktio, mitä on koskaan. No, käytännössä on se, että sä voit pitää sun silmät auki, jos sä haluat, tai sit sä voit pistää ne kiinni. Niin kuin mitä tahansa, mitä sä teet, niin se on oikein, mutta sä päätät. Ja sitten joskus tuntuu hengitä syö, mutta hengitä vaan ihan. Siis sillä tavalla, että se menee kautta. Niin sitä kautta sitten niin löytyy sellainen induktio, mikä toimii hänelle aivan uskomattoman hyvin. Ja aina hän sanoo, musta tuntuu, että mä taisin nukahtaa. Mä olisin, okei. Ja hän siis ihan todella syvässä tilassa ja hän on kokenut siitä valtavan paljon apua. Eli tämä oli siis esimerkkinä siitä, että joskus saattaa olla tollaisia omia traumaja tai pelkofobioita saattaa olla, mitkä tekee siitä jo ihan vaan sitä fyysisestä tilanteesta tekee niin ahdistavan, että ei kykene rentoutumaan, koska se lähtee sitä kehollisesta rentoutumista, lähtee ehdottomasti se käyntiin. Ja tämä siis sillä tavalla mä omalta kohdaltani väittäisin, että ei ole olemassa ihmistä, ketä ei voida hypnotisoida. Pitää vaan löytää se oikea tapa. Mä sanoisin, että ihminen, kuka on vaikka uppoutunut vaikka
rakastelemaan puolisonsa kanssa kiihkeästi. Silloin aika ja paikka ja tila ja vitsi ilman suunnat häviää. Millään muulla ei ole mitään väliä tuntee vaan toisen kehon ja tämmöistä. Se on 100% hypnoottinen tila. Autolla ajaminen on täysin omissa ajatuksissa ja unohdut sinne ja yhtäkkiä 45 minuuttia tajannut yhtäkkiä, että ei helvetti, mä oon moottoritiellä. Tai oot suihkussa, mietit niitä keskusteluita omassa päässä tai se hetki ennen kuin sä nukahdat tai pieni hetki kun heräämisen jälkeen. Niin siellä niin kyllä se löytyy ja esimerkiksi meillä varmasti kaikilla on lapsuudesta muistoja kun leikitään jossain hiekkalaatikolla tai jossain muualla. Minkälainen mielikuvitus silloin oli, minkälainen fokus oli koko keholla leikkii pikkuautoilla, rakentaa jotain autotalleja ja Kyllä. se oli täysin totta se leikki. Se uskomus siihen omaan mielikuvitukseen ja siihen kaikkeen, niin se jollain tavalla niin kuin tuntuu olevan siinä. Muistan, sä joskus sanoit mulle silloin siitä, kun puhuttiin lavahypnoosista ja puhuttiin siitä, että mikä siinä on, niin se on juuri se kytkös siihen leikkimielisyyteen ja siihen semmoiseen niin kuin puoleen siitä. Ja itse kyllä allekirjoitan tämän puoleen sitä, että niin kuin jollain tavalla niin kuin se hypnoosissa, niin kun mä huomaan semmoisen, mä muistan sen pikkuvellun. Okei, mun syntymänimi on Vesa, mä oon muuttanut nimeni Velluksi myöhemmin, mutta se pikkuvesa, mä muistan itse, niin mä tykkäsin leikkiä ulkona, oli kaiken aikaa, me oltiin kaikki 80-luvulla vain ulkona, oli rangaistus joutua sisälle. Nykymaailma on vähän erilaisempi kuin silloin, mutta silloin niin mielikuvitusleikit, rosvoja, poliisia ja kaikkea muuta, niin ne oli ihan oikeata totta. Ja niihin uskoi. Ja se on se jollain tavalla se olo, mitä hypnoossa oleminen muistuttaa. Ja tästä tulee tämä ihana anekdootti, myöskin tämmöinen filosofinen viisaus, mikä Alan Watts sanoi sitä, että me emme lopeta leikkimistä, kun me vanhenemme, vaan me vanhenemme, koska me lopetamme leikkimisen. Se on just näin. Se on yksi parhaimpia puolia siinä, koska mä huomaan sen, että jollain tavalla tässä tämä onko se hypnotisti vai hypnoosin tekijä, mitä sanaa halukaan käyttää, mutta tälle tielle kun on lähtenyt, niin mä huomaan, että mä oon paljon enemmän niin kuin semmoinen leikkimielisempi, oma, rennompi kyllä. minä kuin aikaisemmin. Kyllä. Minkälainen kokemus sulla? Kerro leikistä ja hypnoosista, miten ne liittyy toisiinsa? Sulla oli hyviä ajatuksia siitä. No siis aloittavaksi lavahypnoosista, niin mä en ota mitään kantaa nyt siihen niin kuin sinänsä, mutta mä oon itse ollut niissä joskus kohdehenkilönä tämmöisessä jossain pienissä jutuissa mukana ja on myös jotain semmoisia demoja tehnyt itsekin, mutta se kokemus, mikä kun mä oon kysynyt sitä ihmisiltä, niin se kokemus on sellainen, että sä oot vaan niinku, sun maailma on sillä hetkellä niinku se, mitä sulle on kerrottu. Ihan niin kuin lapsena. Jos me ajatellaan lasta, niin lapsi on siinä maailmassa, mikä silloin on opetettu. Jos me ajatellaan, että lapsi syntyy, kasvaa, kehittyy, niin se on monta vuotta, se on täysin aikuisten ja vanhempiensa ja sitten tietysti päiväkotien sun muiden, niin kuin muokkaama. Meillähän kerrotaan, miten maailma on. Meillähän kerrotaan kaikki asiat, että toi on auto ja toi on juna ja toi on taivas ja toi on jotain. Meillähän kerrotaan, me opitaan sen mukaan ne asiat. Ei me niitä tiedetä syntyessään, vaan me opitaan ne. Niin se on me ollaan vaan niin kuin siinä hypnotisointi tuottaa meille sellaisen tilan, jos me puhutaan sitten lavahypnoosista, niin se tuottaa sellaisen tilan, missä me ollaan tavallaan voisi sanoa, että me ollaan tavallaan uudestaan lapsia tai meidän niin kuin sisäinen lapsi pääsee esille. Vähän niin kuin sama, jos ajatellaan, että mitä alkoholi vaikuttaa. En mä tarkoita yhtään, että hypnoosi ja alkoholi on sama asia. Mutta siis se, samalla lailla, jos olet sellainen ihminen, joka toista muuttuu tietysti toisenlaisesta, mutta niin kuin semmoisessa
kivassa nousuhumalassa. Itse en siis käytä enää alkoholia, mutta kiva muistan semmoisen kivan nousuhumalan, missä kaikki on hauskaa, kaikkiin juttuihin voi innostua, ei ole mitään, mitä ei voi tehdä, kaikki on hauskaa ja mikään ei ole mitään negatiivista ja joo, totta kai voidaan mennä vaan ja tehdään vaan ja no osataan, kyllähän se osataan, voidaan me mennä. Niin se on semmoinen tila. Kuulostaa tutulta. Niin, joo, kyllä. Ja niin hypnoositila, tässä mielentila, se on samantyyppinen. Kyllä. Ja se on niin kuin se lapsi, tavallaan se meidän sisäinen lapsi, mikä on yksi, mitä mä paljon käytän niin kuin terapiassa, niin tavallaan se sisäinen lapsi niin kuin tulee sieltä, pääsee pinnalle. Kyllä. Ja jos me ajatellaan niin kuin jotain, vaikka jos me oltaisiin nyt tässä ja me tehtäisiin hypnoosi, me tehtäisiin hypnoosi tässä, tai mä sanoisin sulle, niin no sä oot esiintyä, sulle se ei olisi mikään ongelma, mutta jos olisi joku toinen, joka ei esiinny ammatiksi, eikä laula ammatiksi, eikä ole tottunut yleisölle esiintymään, niin jos mä sanoisin sille, että voit sä leikkiä Elvistä tossa? No, mä en nyt oikein tiedä, miksi mä voisin leikkiä. En mä osaa laulaa. Mutta jos sä sanot lapselle, se nyt ymmärrä elävyksestä mitään, mutta jos sä sanot lapselle, että leikit mitäs ne teletappia. Niin vaikka teletappia tai sitten jotain isompaa, jotain, vaikka jotain ryhmähaun niinku jäsentä tai Riku, kun se oli siinä, niin sitä niinku vaikka, tai jotain mitä tahansa, niinku mikä on se lapsen maailmassa. Niin jos sä sillä oikealla tavalla sanot, saat sen kiinnostumaan, sillä ei mitään ongelmaa esiintyä niinku siinä hahmossa. Niinpä. Tai joku prinsessaleikit tai rosvot ja poliisit. Silloin kun me ollaan joskus leikitty rosvoa poliisia, ei keskenään, mutta silloin niin kuin pienenä, niin se on totta se. No joo, rosvo ja mä oon poliisi tai toisinpäin. Tulee jahtaa mua, miksi sä juokset, miksi sä oot piilossa? Et sä näet tuolta poliisi, kun sä tulee tuolta, mun täytyy päästä karkuun. Kyllä. Niin se on totta. Se on totta. Ja se on sama, mikä tapahtuu siinä hypnootisessa tilassa, siellä lavahypnoosissa. Kyllä. Se sisäinen lapsi on tavallaan, se on niin kuin siellä pinnalla. Kyllä. Ja silloin ei ole mitään mahdotonta. Jos sulle sanotaan, eikä että mitään menetettävää. Niin. Jos sulle sanotaan, että leiki Elvistä, okei. Koska suurin osa ihmisistä, ainakin meidän ikäisistä, tietää, niin kuin on kuullut Elviksestä. Kyllä. Ja tietää, niin kuin, mistä se on tunnettua tällaista. Niin ei se ole mikään ongelma. Tai joku mikä tahansa muu. Kyllä. Niin ei se ole mikään ongelma. Koska ei niissä jutuissa ole mitään ongelmaa, niin kuin jos mä pyydän jotain vaikka tätä meidän äänitarkkailijaa leikkimään Elvistä. Ei. Siinä ei mitään muuta estettä kuin se, että me ollaan aikuisia, meidän normit estää sen, se ei ole sovellista käytöstä ja sitten tämmöistä, niin kuin, että en mä osaa, en mä voi ja kaikki se johtuu vaan siitä, että se ei sovi meidän normeihin. Niin. Jollain tavalla, jos pelätään, tullaan tuomituksi. Niin. Tuomituksi tulemisen pelkoon. Kyllä. Se estää meitä siihen ja se lavahypnoositila on niin kuin nimenomaan se sisäisen lapsen tavallaan tila. Kyllä. Hei. Olisiko siinä vai? Musta tuntuu, että me ollaan, tässä on ihan hyvin jo asiaa ja tosissaan mä laitan tämän meidän kummankin nettisivut, osoitteet ja kaikki muut tänne videon alapuolelle ja lähtekää seuraamaan tätä meidän uutta kanavaa. Me koitetaan tuottaa näitä jaksoja, jotakin kappaleita, niin aina per kuukausi säännöllisesti. Katsotaan, saataisiko me tänne meille vieraita haastateltavaksi. Se olisi hieno idea. No. Laittakaa meille kysymyksiä. Kaikki, mitä olette koskaan halunneet tietää hypnoosista ja kaikki, mihin me ei osata vastata. Niin mutta ainakin me voidaan keskustella siitä, kuinka vähän me tiedetään asiasta. Ja yksikään kysymys mä tykkään kysyä tyhmiä kysymyksiä ja niitä saa kysyä, koska sitä kautta löytyy aina hyviä vastauksia. Tai ainakin pyritään löytämään hyviä vastauksia. Kysymykset on aina hyviä, että kyllä niihin aina vastataan, että se on sitten, kyllä niihin aina vastataan. Kyllä. Ja koitetaan lähteä tässä tuottamaan tätä materiaalia lisää ja lähtekää seuraamaan. Hei, kiitos oikein paljon. Jos jaksoitte kuunnella tähän asti meidän höpinöitä, niin minä kiitän. Ja kiitos Harri, että lähdit tälle. Kiitos itsellesi. Kyllä. Tämä on hieno setti ja hieno projekti. Kyllä, ehdottomasti. Ja kiitos meidän äänitarkkailijalle Sinanille. Tämä on loistavaa. Kiitos jaksoa äärimmäisen selkäleikkauksen ja viimeisen työyön jälkeen jätkä tulee tänne kuuntelemaan meidän jorinoita, niin me kiitämme sinua mitä syvin täydestä sydämestä. Kyllä. Kiitoksia oikein paljon. Hei, tämä oli episode 1. Yes. Kiitoksia. Seuraavan kertaan. Nähdään.